mikä kategoria viran pari, ja tässä videossa on siis omaa tämmösiä sleispakkoja, mitä mä ostin tänään. Eli meillä on tämmönen estepakkaus. Ja sitten satula ja suitset. Niin aiotaan avata ne. Niin, mutta on eka tää satula ja suitset, niin mä oon avata se. No niin, ostan näitä eteen. Siis mä sain tämmösen satulan. Mitä tää? Mä sain tämmösen keltaruskeen satulan. Sitten näin tämmöset normaalit suitset. Ja nää on siis tosi siistin näköiset. Mut sitten on nää esteet. Tää vähän kameran haalute. Mut siis tässä on tommonen niin kivieste, vesieste, tommonen normaali este ja sitten tommonen normaali este. Vähän vaikea kädellä kädellä. No niin, okei. Ai, pitääkö mun siis kasata tämä? Mulla ei ole siis mitään havaintoa, että mun pitäisi kasata. Mä yritän siis, onko tässä niinku ohjeita edes? Ei ole. Hei, tää mun katupuolella meni pois. Hetki. No niin. Okei, tosta on loppu. Mä saatan tosta alas, niin on vähän huonompi valotus. Joo, mä vähän pelottaa nyt oikeasti tai se sairaasti. Tällä. Näin. Sitten. Niin. Oh, nyt vaan mä laitan tähän kasata. Nyt minä tajusin. Sitten. Vula! Mä en vielä pistää sitten siihen tuommoiset niinku liput. Mut, okei, mä otan tää. Hetkinäs. Mä olen saanut tän. Tämä on nyt hyvin. Taas ohjeita. Selvä. Eli mä niinku pistän näitä tähän näistä reijistä. Sitten vaikka tästä. Meneekö se tämä tästä? Näin. Sitten tästä. Ja näin. Vula kukka. Sitten sama tähän. Tällä. Mitä? Joo, mä en osaa tätä. Mä en oo siis ikinä joutunut kasaan mitään tämmöstä. Vähän uutta. Okei, laitan tämä sitten. No niin, mennäpäs. Kiinnittynyn. Hetki. Näin! Nyt on 12 pekkaa. Okei, avataan tää rikapussukka tästä.
Okei, otetaan taas vesiesteestä. Niin me näköjään sille varmaan... Mikä? Tässä on tämmönen. Otetaan, että vesiesteestä ei niinku tarvitse niinku kauheita kaseita. Nää mitä tälleen, niin pitää ottaa vaan tälleen tätä. Sitten pistetään nää kukat. Ja sitten vielä tähän kukat. Voilà. Sitten tehdään toi punainen estejuttu. Ihan katon, eli näköjään varmaan tälleen. Tai mitte. Joo, mä en oo siis oikeesti enää kasannut tää tämmösiä. Nyt mä tajusin sen! Niin paha tyhmä, miten mä en oleks tajunnut. Tää pitää tälleen. Tää on aika juminen! Hetki tänne pitää. Noniin. Meillä on näitä, niin nyt me pistetään näitä tarroja. Okei, mun on pakko ottaa tää, että mä saan taas oikeasti suoraksi. Sairaan vaikeeta. No niin, meni sitten. Oh my god. Tätä ei nyt saa. Olen pahoilla, että menee vähän epäsuoraksi. Nyt mä saan sen. Sitten tämä on tuotteesta. Ah, mä en saa tätä tarraa edes. Nyt en sain. Tää tulee varmaan todella kivaa. Tähän meni paremmin kuin toi äskenen. Tähän menee hyvin nyt. Sitten tämä tässä. Mä nyt. No niin. Tadaa. Nyt tehdään se toiselle puolelle. No niin. Nyt tehdään tämä uudestaan. Tämä tulee vaan todella. Tämähän oli helppo taas. Mä oon alkanut tulla hyväksi laittaa ne tarraa, kun mä oon laittanut... Kun ennen kuin mä tykkäsin aloin tykätä sleisiästä, niin mä pistin näitä tarroja leegoille. Nyt saa näyttää sen taidon taas. No niin, mä siis joo, tässä oli vähän ongelma äiti huusimo. Niin, mut siis nyt mä sain molemmille puolelle, niin otetaan tämä. Niin pistään näihin kohtiin. Oho. Mitä? Mä en saa tätä. Ja voilà. Tämmönen. Sitten on toiselta puolelta samanlainen. Sitten. Varmaan. Mä en nyt. Pistetään näitä lippuja. Okei, mä pistän nää liput ihan, niin mä en nyt pysty kuvata sitä.
No niin, nyt mä laitoin siis noin liput. Niin, mä siirrän tätä. Niin tehdään tää vihreä. Niin. Sama juttu. Tällöin kun liutetaan. Tää on vähän vaikeeta. Mikä tänne sulla on hyvä? Sitten toinen. Kotona. Näin pitää saada lähemmäs. Jotain vähän vaikeaa nyt. Mä pystyn nyt näyttää. No niin, nyt on siis saatu niin kokeilen vielä, että nää varmasti. Ja sitten mä pistän. No. Mitä mä tein just? Höpsy minä. Näin. Sitten pistän tämä tänne. Okei, mä näytän siis. Tässä on tää vihreä este. Sitten on tää punainen este. Sitten toi kivieste ja sitten vesieste. Ja sitten meillä oli tää satula. Ja switchat. Mut kiitos kun katsoit videon. Ja toivottavasti nähdään ensi videosta. Mut moikka!